Euro Floorball Tour, eli EFT-turnaus, on lajin neljän huippumaan Suomen, Ruotsin, Sveitsin ja Tšekin välinen yhteinen turnaus, jossa pelataan tällä hetkellä kaksi kertaa vuodessa, ja sekä miehet että naiset pelaa, että myöskin juniorit. Ja nyt tällä kertaa täällä pelaa miehet täällä Suomen Turussa. Miten te päädytte tänne Turkuun? Me mietittiin, että me haluttaisiin viedä tämä turnaus välillä ensinnäkin pois pääkaupunkiseudulta ja jonnekin paikkaan, missä ei ole vähän aikaa oltu. Ja Turku tuli vaihtoehtona heti mieleen, ja sitten otettiin kontaktia Turun kaupunkiin ja löydettiin yhteinen sävel, ja näin saatiin tämä hieno tapahtuma Turkuun. Tämä on aika harvinaista herkkua turkulaisille. Joo, pitkään aikaan ei ole ollut muutoin Turussa nyt tapahtumaa, mutta myöskin tuotiin, kun Suomen miehet voitti hienosti MM-kultaa, niin tuotiin Turkuun Tšekkiä vastaan tällainen juhla- ja haasteottelu viime helmikuussa. Et se oli nyt, siitä ei ole pitkä aika kun se oli, ja kuulemma hieno tunnelma oli silloin täällä Turussa. Toivotaan, että saadaan nyt vähintäänkin yhtä hyvä meininki. Kuinka tästä turnauksesta käy? No, ennen kaikkea mä toivon sitä, että täällä Turussa olisi hieno meininki ja turkulaisille jäisi hieno fiilis tästä turnauksesta, ja Suomi sitten hienolla pelillä tiukasti klaaraa.